Outo. Moi joukkovoima. Tosi hienoa nähdä, että... Anteeksi, mulla on pastille suussa. Hienoa nähdä, että olette täällä. Tässä aika paljon tuli näistä meidän yhteiskunnan epäkohdista ja siitä, miten meidän työväestöä nykyään kohdellaan. Ja musta on hienoa nähdä, että me ollaan täällä yhdessä. Täällä on työväkeä, täällä on työttömiä. Ja esimerkiksi niin kuin mä 2 vuoden aikana olen kuullut niin molempiin joukkoihin. Erikseen meidän ei pidäkään taistella, vaan yhdessä. Mä haluaisin ehkä tuoda semmoisen hiukan positiivisenkin viestin tähän. Kaiken tämän leikkauksen, kaikkien kikyjen, palkanalennusvaatimusten, työajan pidennysten joukkoon. Mä haluan mainita tämmöisestä joukosta meidän metallin vaikuttajanuoria, jotka on lähtenyt yhdessä toimimaan. Ne ei ole odottanut, että joku ylhäältä sanoo jotain, vaan ne on lähtenyt vaatimaan lisää liksaa. Mä toivon, että kaikki Teollisuusliiton tiimin ja Puuliiton jäsenet käy allekirjoittamassa sen vaatimuksen. Ja miksi sitä liksaa vaaditaan lisää? Se ei ole ahneutta, vaan se, että me saadaan lisää liksaa, eikä sitä kaikkea yritysten ja nyt teollisuuden uutta nousua viedä osinkoihin ja niille omistajille. Vaan se tuodaan myös niille, jotka mahdollistavat sen, että tässä maassa teollisuuskin taas nousee. Me ei haluta veronalennuksia, koska se on meiltä kaikilta pois. Me halutaan lisää liksaa, josta me voidaan maksaa enemmän veroja, jotta me voidaan pitää huolta myös niistä, jotka sen työelämästä on ehkä tippuneet. Sanoisinko, että syrjäytetty. Me toivotaan, että kaikki teistäkin, jotka täällä nyt seisoo, jatkaa tätä liikettä. Mä kävin tuossa keväällä juttelemassa tuon Lindströmin Jarpan kanssa näistä asioista tuolla Ylellä. Ja näköjään täällä vieläkin pitää olla. Koska meiltä työttömiltä tällä hetkellä voin sanoa taas niin. Meiltä leikataan, meitä vaaditaan kirjoittamaan viikoittain jotain raportteja siitä, että ollaanko me haettu työtä. Meitä leimataan, me ollaan syyllisiä vähän kaikkea tässä maassa. Ja mä toivon, että kaikki ne pätkätyöläiset ja työttömät, jotka kuuluu ammattiliittoon niin kuin kaikkien meidän pitäisi, niin osallistuisi siihen ammattiliiton toimintaan. Toisi sinne myös sen viestin, että miltä se tuntuu. Ei valiteta siitä, että AY-liike ei tee mitään. Tehdään itse. Ja mä todella toivon, että jokainen meistä täällä muistaa tämän ajatuksen siitä, että meitä on täällä aika paljon, me saatiin aika kova meteli. Ja väitän, että ilman sitä tältä hallitukselta me ei saada mitään. Voi olla, että ei saada näinkään, mutta ainakin me on sanottu sanamme. Ja mä toivon, että jos tänne tarvitsee tulla uudestaan, niin jokainen nappaa kiinni siitä jostain kaverista ja tuo sen mukaan, että meitä on seuraavan kerran täällä ainakin tuplasti. Mä todella toivon, että me ei oikeasti lannistuta, vaikka meiltä viedään. Työläisten työehtoja poljetaan. Ne, joilla se vakiduuni on, niin ne joutuu aikamoisessa taakan alla, kun osakkeenomistajille tehdään niitä voittoja pörssiyhtiöissä sillä, että jengiä laitetaan sieltä pihalle. Ja tulos on se, että joko sitten tehdään niillä pätkätyösopimuksilla, ja vakituisetkin tekee hemmetin paljon enemmän. Missä on se palkka? Mä toivon, että me kaikki lähdetään nyt vaatimaan sitä, että me saadaan siitä työstä korvaus, jotta me todella voidaan säilyttää tässä maassa se hyvinvointi, jota tämä hallitus täysin systemaattisesti romuttaa. Näin tekee. Totta.
Oikeastaan mä en halua sanoa mitään muuta kuin sen, että painakaa mieliinne se, että ei meillä köyhillä, joilta leikataan ja joita koko ajan enemmän sorretaan, todella ole mitään muuta kuin toisemme. Ja se meidän voima on joukkovoima. Olkaa kiltit ja jatkakaa.